Avaamalla intraosseali eli luuytimen sisäinen yhteys saadaan nopeasti ja turvallisesti laskimoyhteyden kaltainen nesteen ja lääkkeen antoreitti. Yhteys voidaan avata tajuttomalle tai tajuissaan olevalle lapsi- tai aikuispotilaalle. Potilaan ollessa tajuissaan käytetään puudutukseen lidokaiinia. Intraosseaaliyhteys avataan yleisimmin sääri- tai olkaluuhun. Intraosseaaliyhteys on ensisijaisesti tarkoitettu käytettäväksi hätätilassa, esimerkiksi sokki- ja elvytyspotilaalle. Yhteyttä tulee käyttää myös tilanteissa, joissa suoniyhteyden avaaminen on hankalaa tai jopa mahdotonta, esimerkiksi obeesin potilaan kohdalla. Intraosseaaliyhteyttä ei voi avata raajaan, jossa on vaurioitunut luu tai proteesi. Myöskään tilanteessa, jossa saman luuhun on avattu edeltävän 24 tunnin kuluessa intraosseaaliyhteys, ei intraosseaaliyhteyttä voi avata. Esteitä menetelmän käytölle ovat myös anatomisten maamerkkien puuttuminen, paikallinen infektio ja MRI. Osa kontraindikaatioista on kuitenkin relatiivisia henkeä uhkaavassa tilanteessa. Tässä videossa näytämme intraosseaaliyhteyden avaamisen, puudutusaineen annostelun ja nesteen infusoinnin sääriluuhun normaalipainoiselle, tajuissaan olevalle aikuiselle. Noudatamme Itä-Uudenmaan pelastuslaitoksen ohjeistuksia. Välineenä käytämme EZIO-poraa. ml ringer asetaatti, nesteensiirtoletku, kolmitiehana, painemansetti, desinfiointiaine ja harstaitoksia, voidaan käyttää myös desinfiointilappuja, tehdaspuhtaat hanskat, Lidokart 20 mg millilitrassa 5 ml ampulla, lidokaiinille ja aspirointiin 2 ml ruisku ja suodatinneula, huuhteluun 10 ml ruisku, neula ja natriumkloridia, intraosseaalineula, neulassa on 5 mm kohdalla merkkiviiva, jolla varmistetaan neulan riittävä pituus. Neulan kärki on suunniteltu niin, että se porautuu hyvin, mutta ei tukkeudu helposti. Kiinnitysteippi neulalle. Kiinnitysteippi on suunniteltu läpinäkyväksi mahdollisten ihomuutoksien havaitsemiseksi. 90 asteen kulmayhdistäjä. Intraosseaalipora. Ennen nesteen letkutusta tarkista, että käyttämäsi tarvikkeet ovat käyttökelpoisia ja toimi aseptisesti oikein. Sulje letkuston rullasulkia ja yhdistä letkuston nestepussiin. Täytä painekammio. Liitä letkuston kolmitiehana ja avaa rullasulkia rauhallisesti, täyttäen näin koko letkuston ja kolmitiehanan nesteellä. Lopuksi tarkista, ettei letkustoon jää ilmakuplia. Laita nestepussi painemansetin sisälle ja varmista painepussin toimivuus. Aseta painepussiin 300 elohopeamillimetrin paine. Vedä alueellisten hoitosuositusten mukainen määrä puuduteainetta ruiskuun, kiinnitä ruisku kulmayhdistäjään ja täytä kulmayhdistäjä puudutteella. Itä-Uudenmaan ohjeistuksen mukaisesti annamme 40 mg lidokaiinia, eli 2 ml, koska kyseessä on aikuinen potilas. Täytä toinen 10 ml ruisku natriumkloridilla huuhtelua varten. Oikea paikka löytyy sääriluun kyhmystä 1-2 cm mediaalisesti ja 1-2 cm distaalisuuntaan. Valpoinnin jälkeen merkitse oikea paikka esim. Kynnellä painamalla. Puhdista iho aseptisesti ja anna kuivua. Avaa steriili neulapakkaus ja kiinnitä neula poran magneettikärkeen. Aseta neula paikalleen ihon läpi luun pintaan asti. Paina poran painiketta yhtäjaksoisesti niin kauan, kunnes vastus katoaa. Älä paina poratessasi, sillä silloin et tunne vastuksen katoamista. Lopeta poraus heti, kun tunnet vastuksen katoavan. Poista lävistin neulasta ja aseta kiinnitysteippi. Kiinnitä kulmayhdistäjä ja aspiroi luuydintä sen kautta lidokaiini ruiskulla, joka on kiinnitetty kulmayhdistäjään.
Neula on oikeassa paikassa, jos letkustoon tulee verta. Anna puuduteaine hitaasti 30 sekunnin aikana. Anna puuduteaineen vaikuttaa minuutin ajan ennen huuhtelua. Huuhtele 10 millillä keittosuolaa. Toista puudutus tarpeen mukaan, mutta älä ylitä 3 milligrammaa kiloa kohti 24 tunnin aikana. Liitä kolmitiehanallinen nesteensiirtoletku kulmayhdistäjään ja aloita tiputus.